Noobe. Botti. Random tunnettu lolist. Rank van tini. Tukoita ja tut näkee mitä käy. Wait ring ding. Kuka soittaa se sun Jungle. Se halus sekä se ässi. Kela sitä läppää sun Jungle. Me päässä tää. Ja äijä hengo low. Elos hard stock shit ass. Imagine. Äijä tykkää. Pullist sun jungle tullaan invade, mut me ei tulla coveraa sua. Top lane. No elo. In game. Joo, siis toi Glockikin on in game by the way. Noobe. Jungler.